Se on 11. päivä joulukuuta. Ehkä päivämäärä 11.12.13. Viikonpäivä, mikä keskiviikkoko lienee. Ja on ollut jälleen semmonen aurinkopaista ja vettä sattaa päivä. Elikkä todellakin hankala päivä. Tosiaan on sadellut välillä vettä, sitten satoi semmosia jäätäviä rakeita jossain vaiheessa. Sitten välillä aurinko lämmitti tai poltti sillä tavalla pistävän kuumasti, että piti ottaa takki pois. Ja sitten taas hetken päästä tuli kylmä, kun aurinko meni pilveen, ja sen jälkeen tuli jäätävän kylmä, kun alkoi sataa. Et piti veksata sadetakkia, tuulitakkia päälle ja pois. Ja kengät kastu. Sitten päätin, kun satuin kohdalle siinä iltapäivällä 3 jälkeen, jälleen yöpyä leirintäalueella. Vaikka juuri toissa yönä, olin toisella leirintäalueella. Mikähän se paikka oli, jossa olin? Nyt keittää pahasti. Ja en edes muista, missä mä nyt oon. Kauhea oikosulku. Swansea oli se, mistä mä lähdin eilen aamulla. Ja oli todella tuuliset ja tihkusateiset kelit ja välillä aurinkoiset. Sitten kävelin semmoista vuoristotietä, vuoriston yli. Ja halki, ylämäkiä, alamäkiä ja mutkaa. Sitten tien vieressä pusikossa yövyin. Ei satanut. Ja sitten tämän päivän kävelin tosiaankin siinä tihkusateessa ja välillä auringossa ja välillä sitten vähän tuulisemmassa säässä. Ja saavuin tänne Vigenoon. Leirintäalueelle, tämmöinen pikkuinen leirintäalue, vähän nukkaviiru, mutta erittäin edullinen telttapaikka, $15. Kun normaali täällä Tasmaniassa on ollut 20-25. Sitten tuolla Manner-Australian puolella se on ollut jopa 30-35 dollaria yöltä, pelkkä telttapaikka. Ja täälläkin leirintäalueella suihkusta täytyy maksaa erikseen $1 7 minuutin suihkusta. Se nyt ei ole paha hinta ollenkaan ja musta se on erittäin järkevä idea, että tulee mietittyä, miten sitä vettä käyttää. Minä kuitenkin kun käytän kuumaa suihkua saunan korvikkeena, niin minä lotraan aivan liikaa sen kuuman veden kanssa. Eli otin 2 annosta, 14 minuuttia kuumaa vettä, $2. Mutta kun ei mitään voi, kun ei ole muukaanlaista saunaa, niin suihku edes on jotain sinne päin. Eli sillä saa lämmitettyä itsensä mukavasti. Todella lämpötilat on, mitähän nämä sanotaan, 10 ja 15 asteen tai 10 ja 17 asteen välillä. Ja niin jonkinlainen meri-ilmasto, kuten olen sanonut. Tuota,
hyviä puolia tässä viileessä on se, että uni kyllä maistuu erittäin hyvin. Viileessä nukkuu paremmin kuin hiostuvan kuumassa. Keynesissä aikanaan oli vaikea nukkua, kun oli koko ajan semmoinen hiostuvan kosteen kuuma. Täällä tosiaan niin yöksi voin oikein kunnolla pyntätä vaatteita päälle. 3 puserot, sitten parit 3 housut ja sitten vielä lämpimää makuupussiin. Ja teltassa on aika lämmin näillä varusteilla, kuitenkin kun on pienikokoinen teltta ja vesitiivis, eli melkein ilmatiiviskin, paitsi alahelmoista pääsee sitten ilma vaihtumaan, ettei ole niin tunkkasta. Ja sitten on tuo eristetty Thermarest retkipatja. Ja mulla on 2 puhallettavaa tyynyäkin. Että ihan ruhtinaalliset oltavat täällä sisällä teltassa. Tosi vähän kapia on. Ja kyllä se kunnon vuoteessa nukkuminen tuntuu kuitenkin sitten ruhtinaalliselta, kun sitä aika harvoin saa tehdä. No sitten tammikuusta alkaen, kun lähden Australiasta halvempiin maihin, niin siellä on sitten paremmat mahdollisuudet vuokrata hostellihuoneita, joissa on toivottavasti hyvä sänky. Mutta siellä sitten taas onkin jo kuumempi, saa nähdä, miten tämän parin kuukauden Tasman ja seikkailun jälkeen siellä kuumassa sitten pärjää. Jonkun verran mietiskelen sitä tammikuuta jo. Liput piti kytätä ja varata sitten, kun löytyi erittäin edulliset Air Asian lento Kuala Lumpurin kautta Kotakinan palun 17. tammikuuta. Lopullinen hinta reilu 300 dollaria, Australian dollaria. Elikkä mitäs tuon 250 euron paikkeilla. Jos tässä kuussa ottaisi saman lennon, niin se olisi 4 kertaa kalliimpi. Elikkä reilusti yli tonnin. Ja myöskin majoitusta on katsellut ja sitten tänään buukkasin halvasta hostellista 1 hengen huoneen viikoksi. Että sillä nyt pääsee sitten alkuun. Mutta kuten sanottu, vielä ennen sitä on 4 viikkoa Tasmaniassa, sitten viikon verran Melbourneissa, ennen kuin pääsee sitten sinne kuumaan ilmanalaan.